Matopeli. Kehitys kehittyy ja tekniikkakin kehittyy siinä samalla. Muistan, kun nuoruudessani pelasin Commodore-tietokoneella hauskaa matopeli Wormsia, jossa madot antoivat toisilleen satikutia. Nyt on ison tietokoneen tehot puristettua pieneen kalikkaan, kun matkapuhelimen multimedia-ominaisuuksia ja insinööritaidon ansiosta on matopeli saatu mahdotettua mukana kulkevan puhelimeenkin. Pettymys on kyllä pieni, kun grafiikka ei vastannut laikaan Commodore-tietokoneen aikaista väriloistoa, mutta ymmärtää hän sen. Ei pieneltä puhelinkoneelta voi saada samaa odottaa kuin suurelta ja hienolta tietokoneelta. Siinä on kehitytty, että madolle on ohjelmoitu herkkä pää, jos se osuu seinään, niin mato kuolee ja peli loppuu. Ohjelmoijaa voi nuhdella siitä, että seinistä on unohtunut ovet. Nyt peliä ei voi pelata kuin hetke ja sitten osuu pää seinään. Hienosti myös puhelimen muototekniikkaa hyödynnetään kuin vain pään seinään osumisanturia. Innokkaasti painoin madon ohjausnappia jo vahingossa ennen pelin latautumista, niin pääsin piilotettuun kenttään, jossa joku puhui. Esiteltyään itsensä hahmo kysyi, miksi soitan, mutta ei tämä mielestäni mikään soittopeli ollut. Luultavasti peli on siis myöskin seikkailupeli ja asia selviää lisällä pelaamisella. Pelaan lisää ja kerron sitten, mutta annan nyt 4 tähteä.